Joo. Hei, se on Ara täällä taas. Tänään on sairaan hyvä päivä tulossa. Mä oon aivan innoissaan, koska tänään vihdoin aukeaa Kalevan maauimala. Mä oon ottanut tätä koko syksyä ja talvea. Nyt varsinkin kun on tää virus meneillään, niin ei päässyt uimahalleihinkaan hyppiin tai mitään, niin mä oon sairaan innoissaan. Eli lähdetään maauimalaan. Käsidesiä ei pidä unohtaa. Jotenkään. Oho! Mä en oikeesti pysty selittää kuin innoissaan. Mä en tiedä tuleeks lähtee mitään hyvää settiä, koska me oltiin just Ninankaan 24H haaste legendi kymillä ja paikat on pikkasen kipeänä siitä, mutta ei se haittaa. Mielipide tähän, kun maauimala on vihdoin auki. Siis kyllä tätä on odotettu kauan. Niin... Samaa mieltä. Mulla on tosi iso tunne. Mä niin on, niin on. Odotettu niin kauan. Kaks nuorten lippua tonne maauimalaan. Se on erinomainen idea. Tai, kiitos paljon. Täällä ollaan taas. Santa Paula! Täällä ollaan. Täällä ollaan. Moro. Mitä jätkä? Ei tässä mitään ihan. Onks käynyt hyppiä jo? En oo käynyt vielä, just tultiin vaan. No niin hyvä. Kohta hyppiin sitten. Moi. Ei tullut tällä kertaa, ehkä ensi kerralla. Noniin. Pakka sanoa, että kyllä on Tampereen paras paikka tää maailmalla. Tälläkin on niin paljon tuttuja, täällä on hyvä meininki, kaikki hyppii. Kaikilla on hauskaa. Tulkaa tänne ihmeessä. Pitkästä aikaa. Kartta 10 metriä Tampereen, eli Mansen maauimalla. Eka hyppy lähtee nyt. Kyllä! Vihdoin! Tätä mä oon halunnut, että kartsojen tietoisuus tulee Suomeen. Tätä kartsaa! Yes! Kyllä! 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 Siellä on meidän Luka! Älä tee full fullia, mitä? Sieltä tullaan! Ai! No, mitkä mietteet? Ihan sairaan hyvät. Mä voin sanoa teille katsojille, että mä tulen täällä koko kesän. Joka päivä. Entä Nina? Samat sanat. Viime vuonna oli joku 3 jonnekin kartsoja. Nyt kaikki tekee kartsoja, niin kuin Tauskalla näkyy. Thomas Trick! Mistä Thomas tohon käteen? Trikkityypit on aina ystäviä, eiks niin? Minkä takia? Aina samat äijät suikussa. Mikä on vastaus tähän? Kylmä! Tätä on myös odotettu paljon. Aatu, mitä jätkää? Komeita hyppyi. Vihdoin päästään. Todellakin samaa mieltä. Jatka samaa malli. Täällä on nyt haastattelussa uimavalvoja. Tampereen maa-uimala, eli Suomen paras maa-uimala. Miten äijällä menee? Ihan hienosti, kiitoksia. Aurinko paistaa ja ihmisiä hyvin. Ootko huomannut, että täällä on yleistynyt aika paljon sellaiset hypyt, missä ollaan tulossa maha edellä vettä ja sitten loput pistetään kiinni kroppa? Itse asiassa on tullut hyvin paljon. Että tossa muutama nuorempi alkoi teitä seuraankin aika hienosti. Mikäs sun mielipide on niistä? Ootko ne siistejä vai vähän niinku nää voltit on parempia vai miten? Ei, on noin hienompia mun mielestä. Sitten toista haastattelua. Kuka teillä on tänään haastattelussa? Uimahyppäjä kerran se Aatu. No niin. Sulla on nähty tänään tosi kovia hyppyjä. Muun muassa 2,5 volttia ykkösen ponnulta, sama vitosesta. Mitä muuta on tehty tänään? No lähinnä noita. Voitte vielä kuvata sen nilkkaista roikunne, jos haluatte. Joo, ehdottomasti. Oi. Martti ja Mauri, mikä ikä siitä on? 8, 12. Okei, okay. Te olette löytäneet uimahypyt, paras laji. Ja te olette alkanut tekemään näitä kartsoja erityisesti. Miten te olette ne löytäneet, kartsahypyt? Aran-videosta. No niin, toi oli toivottava vastaus. Mikäs teidän viesti olisi nuorille, jotka haluaa alkaa tekemään myös näitä kartsoja? Koska se olisi toivottavaa, että maailmalla saataisiin täyteen kartsoja. Miten tää voisi onnistua teidän mielestä? Videoita tekemällä. Meijäi!
Ai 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 ai. And I just leave the pressure. Next to rain on the window pane, puffy plane chain. Let him second guess me when I cop the Porsche with the porcelain skin. Put the wheels at the horse's feet. Why they trash on the drill my list? Out of this orbit, I swear with the pain. I'm eating good, Miss Calorie. Shit, I sip the potion and poured it in. I on the top, I'm supported. Opportunity knocking the door that I grip. I rush on the door, hit it open like biscuit. Piss rough, game cold as the bridge. Apua, ai, ai. Been gritty, don't pity, they full thing with me. Been real, fuck trending, I'm hype, I'm litty. Been this since scrimmage, don't play game with me. I volley these hits like I play tennis. I dreamt this shit, nah, I never don't pitch. I live here at the top of the titty, said I run this shit. Oho. Sit kauniilla käsialalla. Hyvä Arttu, sulla tulee hieno. Oh. Hieno näkin tuli. Siitä. Joo. Ole hyvä. Kiitos. Onhan toi kova. Todella hyvä. Päivän viimeistä haastattelua. Ketäs me tänne ollaan saatu joukkoon tällä kertaa? @leiskalta löytyy Instagramista ja myöhemmin ehkä tuolta YouTubenkin puolella. Oho, niin. Kovia tekijöitä siis paikalla tänään tosiaan. Ja mulla on sellainen kysymys, että miten teillä lähti käyntiin ekat maa-uimalla sessari tänä vuonna? No ihan kivasti. Vähän noin vuoret ärsyttää, mutta kyllä niistä päästään yli ja eiköhän tästä vielä ihan hyvä hyppykesä saada aikana. Päivän polttava kysymys lienee toi suihkun käyttö. Siitä ollaan paljon puhuttu. Mikä siinä on, että siellä suihkussa pitää aina niin kauan niin olla, että muut ei pääse sinne? Musta tuntuu, että aina kun mä tuun suihkuun, niin siellä on kaksi äijää ja te ootte ne äijät. Nyt on karstoista paljon kysytty mielipidettä, niin mikä on teidän mielipide karstoista? Te ettehän niitä hirveästi tee vai teettekö? No siis ei ole ihan niinku vahvinta osaamisalaa, että katsotaan, että varmaan kyllä lähdetään harjoittelemaan ja antaa pikkusormen, niin ehkä se vie sitten. Koko käde. Niin kuin mä taisin joskus viime videollakin mainita, että aina uinin jälkeen mäkkäri maistuu niin hyvällä, niin täällä ollaan taas. Tietenkin mäkkäri autokaistalle, en mä osaa puhua enää. Otetaan 20 kappaletta nuggetteja. Tietenkään kinuskisandeita ei saa unohtaa, eli otetaan 2 kinuskisandeita. Jees, kiitos paljon. Pitäisikö nää pistää johonkin muualle, vai ajaks ne tälleen? Seuraavaksi lähdetään vähän metsään, luonnon äärelle, mökille. Tehkää muutkin hyvän aikaisin. Se tekee aina hyvää niin kuin mielelle ja sydämelle ja sielulle. Mä en tiedä mitä mä selitän, mutta joo. Tämä video oli tässä, kiva kun katsoit ja oli kiva nähdä kaikkia tyyppejä maa-uimalassa. Nähdään siellä taas, mä tuolen siellä todella paljon tänä kesänä. Muista tilaa kanava, tykkää videosta ja nähdään taas ensi video. Se on moro!